Tervehdys kaikille Inderes TV:n katselijoille ja kuulijoille. Harvia raportoi Q4-tuloksen tänä aamulla ja meillä on haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Matias Järnefelt. Terve Matias. Terve, terve. Eli aloitetaan perinteisellä kysymyksellä, miten Q4 meni teidän mielestä ja yhtiön kannalta? No, mä arvioin kutakin kvartteria oikeastaan kahdella näkökulmasta. Yksi on se, että miten saatiin taloudellista tulosta aikaan. Ja toinen on, että miten saatiin kehitettyä yrityksen toimintaa sillä tavalla, että turvataan myöskin sitä tulevaisuuden kasvupotentiaalia ja kannattavuuspotentiaalia. Ja mielestäni meillä oli hyvä Q4 molemmissa mielissä. Eli jos ajatellaan niin tätä meidän toplinea, niin 6 peräkkäisen vuosineljänneksen jälkeen, jossa oli laskua, nyt pitkästä aikaa saatiin aikaan kasvua. Toki se vielä on suhteellisen vaatimatonta, vähän yli 3%, mutta joka tapauksessa niin kuin selvästi nähdään, että trendi on niin kuin muuttunut. Ja samaan aikaan ollaan saatu ylläpidettyä erittäin hyvää kannattavuutta ja kassavirtaahan me ollaan saatu generoitua erittäinkin hyvin. Ja sitten jos ajatellaan, mitä muuta tässä Q4 aikana on tapahtunut, niin sisäisesti ollaan paljon pohdittu sitä, että miten varmistetaan, että me ollaan vahva ja ollaan niin kuin ylivoimainen voittaja myöskin niin kuin pitkässä juoksussa. Mitä meidän kannattaa tehdä noilla tärkeillä Euroopan ulkopuolisilla markkinoilla, kuten Yhdysvallat, Aasia, ja miten esimerkiksi meiltä omaa toimintaa kannattaa kehittää. Ja tässä me oli tärkeä milestone tässä Q4, kun tehtiin suunnittelutyö tähän meidän uuteen organisaatioon, joka on nyt ensimmäinen päivä tammikuuta alkaen tullut voimaan, joka me uskotaan, että se tuo meille lisää voimaa orgaaniseen kasvuun, että me saadaan näiden myyntiregionien kautta lisää, voisi sanoa, asiakasorientoituneisuutta, pystytään tehokkaammin myymään meidän koko Harvian portfoliota näillä kyseisillä alueilla. Ja samaan aikaan saadaan myöskin tärkeitä synergiaa ja best practicea läpi yrityksen. Jos ajatellaan esimerkkinä innovaatiovoimaa, me halutaan olla alan innostavin myöskin niin kuin tuotemielessä, ratkaisumielessä ja se, että me voidaan tällä uudella rakenteella saada enemmän irti niistä R&D-investoinneista, mitä tehdään. Tai toinen esimerkki on meidän tuotannon kyvykkyys ja tuottavuus. Nyt me pystytään tällä uudella organisaatiolla ajaa tämmöistä globaalia tuotanto- ja logistiikkaverkostoa, missä me nähdään selkeästi optimointipotentiaalia aiempaan nähden, niin se, että ollaan saatu tämä niin kuin suunniteltu ja myöskin toteutuksen on ollut meille hyvin tärkeä. Joo, palataan siihen vielä tuossa vähän myöhemmin, mutta jos katsotaan näitä Q4-lukuja ihan, niin siellä oli alueellisessa kehityksessä nyt jonkin verran muutoksia, että Euroopan ulkopuoliset maat, jenkit edellä kasvoi niin kuin aikaisemminkin, mutta sitten Keski-Euroopassa nähtiin jo tasottumista tai toipumista jopa, jos vertaa pari aikaisempaa kvartaaliin, taas Pohjoismaat oli heikkoja, niin voitko vähän avata, mitä dynamiikkaa siellä on taustalla ja näkyykö siellä niin kuin jossain tietyissä tuoteryhmissä vielä jotain eroja vai miten siellä menee? Joo, no jos aloitetaan tuosta Pohjois-Amerikan markkinasta, siitä on tullut käytännössä meidän tärkein raportoitu alue, ja jos ajatellaan kun strategista arvonluontia ja kasvupotentiaalia, mitä nähdään, niin tuo Pohjois-Amerikka on meille todella, todella tärkeä. Tietysti oli hieno nähdä siellä, että kasvu on jatkunut vahvana ja jopa vauhdittunut. Nyt me saatiin 28% kasvua tällä viimeisellä kvartaalilla ja koko vuoden aikana yli 20%. Ja toki jos ajattelee myöskin tätä tavallaan meidän historian viimeisen parin vuoden aikana, niin se kasvu, mitä sieltä on jatkuvasti Pohjois-Amerikassa tullut, on auttanut todella paljon samaan aikaan, kun meillä on vastatuulta täällä Euroopassa. Että se tavallaan Pohjois-Amerikan jatkuva hyvä veto on tietysti meille hyvin tärkeää. Ja samalla tämä meidän geografinen niin kuin splitti alkaa muuttua niin, että se Pohjois-Amerikan painoarvo alkaa olla niin merkittävä, että kun siellä sitä imua on, niin se kyllä näkyy myöskin meidän koko konsernin tuloksessa. Eurooppa voisi sanoa oli vähän kaksijakoinen, että jos ajatellaan, mennään vuosi sitten taaksepäin, niin se iso murheenkryyni niin Euroopassa oli tosiaan tuo Keski-Eurooppa ja Saksa, joka perinteisesti on ollut niin kuin hyvin niin kuin merkittävässäkin roolissa, että Saksassa on noin 3 miljoonaa saunaa ja se on sinällään niin kuin tärkeän potentiaalinen markkina, mutta se dyykkäs todella pahasti silloin noin vuosi sitten, kun taas täällä Pohjois-Euroopassa, vaikka ei ollut helppoa, niin ehkä ei nähty ihan vastaavia lukuja. Ja nyt mitä käytännössä niin kuin nähtiin, niin kuin mainitsitkin, että se, mitä sanotaan meillä tässä uudessa organisaatiossa Continental Europe tai Manner-Eurooppa, niin siellä on ollut selkeästi niin kuin voisi sanoa stabiloimista jopa niin kuin Saksan ulkopuolella myöskin nähdään ihan kasvua. Että se Saksan ulkopuolinen Keski-Eurooppa oli meillä noin 7% kasvussa. Ja siellä ehkä se päädraiveri on se, että nyt varastotasot on vihdoin saatu ajettua niin alas, että samaan aikaan kun ulosmyynti kuitenkin kanavasta käy ihan kohtuullisesti, niin se on nyt se triggeröinyt sen, että meidän asiakkaat taas ostaa meiltä, koska heidän varastot alkaa olla liian matalia. Ja nähdään, että nyt tämä dynamiikka on nyt se, että mitä myyntiä siellä nähdään, niin se on myöskin se, mitä markkina vetää. Yeah. Kun aikaisemmin katsotaan historiaa, niin se ei kertonut, mitä markkina veti, se vaan kertoi sitä, että meidän asiakkaat ei ostanut, mutta suuri syy siihen oli se varastotasot, mitkä heillä oli. No Pohjois-Euroopassa
Eurooppa on silloin mielenkiintoinen, tietysti kun täällä Suomessa ollaan, niin kaikki on lukenut lehtiä, että kiinteistömarkkina on niin kuin haasteellinen. Ja jos ajatellaan tätä Harvian bisneksen niin suhdetta kiinteistömarkkina, niin voisi sanoa, mielenkiintoisesti uudisrakentaminen sinällään ei vaikuta meihin niin suoraan, koska noin 80% meidän perinteisestä laitteistomyynnistä on kuitenkin tätä niin sanottua replacement-myyntiä, eli korvausmyyntiä. Mutta mikä tähän kuitenkin niin vaikuttaa, niin ihmiset on ehkä muuttanut vähemmän ja tyypillisesti niin kuin muuttojen aikaan tehdään myöskin niitä perusparannuksia, että tehdään vähän keittiörempaa, kylppärempaa ja laitetaan vaikka sauna uusiksi. Niin se, että ylipäätään ei pelkästään rakentamisen niin kuin tahmeus, vaan tämä niin kuin muuttamissyklin hidastuminen on niin kuin vaikuttanut Suomessa meihin. Sitten tuolla Ruotsissa käytännössä, joka on meidän tärkein maa Skandinaviassa, niin siellä myöskin tämä kiinteistömarkkina toki on niin kuin tahmeempi ollut. Mutta niin kuin mainitsinkin tuossa tulospuhelussa, niin meillä on myöskin tämmöinen, voisi sanoa, kanavaspesifi asia siellä. Eli Keskohan on meille Pohjois-Euroopassa tärkeä asiakas ja he julkisti tuossa viime vuoden loppupuolella uuden strategian Ruotsiin. Tähän tuolla teknisten tuotteiden kauppaan he käytännössä niin kuin lopettaa K-Rauta-brändillä toimimisen siellä Ruotsissa, siirtyvät K-Bygg-brändillä. Ja osana tätä muutosta siellä on kohtuullisen lukuisa joko heidän myymälöitään, jotka suljetaan. Ja totta kai hekin tietysti nyt sitten tällä hetkellä, niin kuin hyvin tarkoituksenmukaista onkin, niin optimoista omaa varastoaan siellä. Vähän vähemmän kauppoja ja se siirtyy nyt sinne K-Byggiin, niin se vaikuttaa tietysti tällä lyhyellä tähtäimellä sitten niin kuin heidän varasto-ostoihinsa. Yes. No sitten vielä markkinaosuuksista piti kysyä, että teillähän ei siitä taida itselläkään ihan tarkkaa tietoa olla, mutta jos katsotaan koko viime vuoden kehitystä, niin minkälainen käsitys teillä on, että Harvia historiallisesti on koko ajan käytännössä pystynyt ottamaan markkinaosuuksia, niin onko tämä trendi jatkunut? Joo, että niin kuin mainitsitkin, niin tällä markkinalla tämä on sen verran spesiaali markkina, että tässä ei ole semmoista niin kuin luotettavaa globaalia markkinadataa, mitä vasten me voitaisiin peilata. Eli tämä on enemmän tämmöinen meidän niin kuin best understanding, kun katsotaan niin kuin meidän omia lukuja, katsotaan kilpailulukuja ja myöskin keskustellaan sitten niin kuin kanavan kanssa. Kyllä. Nyt voisi sanoa, isossa kuvassa tilanne on se, että mä uskon, että Euroopassa me ollaan pärjätty hyvin ja huolimatta siitä, että niin kuin meidän luvut on ollut laskemaan päin viime vuoden aikana kokonaisuutena, niin me ollaan kuitenkin niin kuin sinällään vahva toimija, taloudellisesti vahva ja me tiedetään, että aika moni meidän pienempi kilpailija ja semmoinen kilpailija on ollut kannattavuuden kanssa ennen tätä niin kuin, tavallaan viime vuotta niin kuin enemmän haasteita, niin he on kärsinyt. Eli uskon, että Euroopassa me ollaan pärjätty hyvin. Sitten Pohjois-Euroopassa on toki niin kuin kovaa imua ollut, mutta uskon, että tällä 28% kasvulla, mikä me saatiin tässä Q4 aikana, että sielläkin ollaan kyllä hyvin pärjätty. Ja sitten jos ajatellaan tätä niin kuin Aasia, mikä meillä on hyvin tärkeää, niin kun otetaan Venäjän myynti pois Q4, niin me kasvettiin 33% ja uskon, että se on kyllä markkinaa selvästikin nopeampi. Yeah. Tietysti lähdetään vielä suhteellisen niin kuin matalalta tasolta, mutta nämä investoinnit, mitä me tehdään esimerkiksi tähän Japanin yhteisyritykseen, niin kyllä on kantanut hedelmää. Yeah. No sitten yksi kysymys tuolta kannattavuuden puolelta vielä Q4. Siinä oli materiaalikate jälleen aika hyvä Q2. Se oli erittäin hyvä ja sitten se palautui tuossa Q3 ja nyt taas nousi. Niin voitko vähän avata, mitä tekijöitä siinä oli takana ja onko nämä semmoisia tasoja nyt sitten, mitä ehkä tuossa niinku koko viime vuoden aikana keskimäärin on nähty, mitä pystytte jatkossa pitämään yllä myöskin. Joo. Jos ajatellaan, verrataan niin kuin vuotta aikaisempi, eli vuoteen 2022, niin silloin meidän materiaalikate itse asiassa ihan viimeistä kvartaalia lukuun ottamatta oli kaikkina vähän alle 60%. Sitten Q4 se meni pikkasen yli. Ja tänä vuonna, niin kuin sanoit, niin se on ollut parina kvartaalina oikein erittäin hyvä, niin kuin tämä ja Q2. Ja näin kahtena muunakin yli 60. Eli me niin kuin nähdään, että siinä on niin kuin saatu aikaan tämmöinen tason nosto. Toki sitten osittain niin kuin liittyy se, että me oltiin vähän tämmöisessä catch-up-pelissä, että materiaalikustannusten hinnat oli noussut silloin aikaisemmin, että miten saadaan siirrettyä meidän omiin myyntihintoihin. Ja nyt se on ehkä kääntynyt enemmän niin kuin meidän eduksi nyt tämän vuoden aikana. Mutta jos isossa kuvassa ajatellaan, niin me ei nähdä tällä hetkellä niin kuin kovin suurta painetta niin kuin materiaalihintojen suhteen ja samaan aikaan niin kuin me nähdään, että meillä on hyvä hintakilpailukyky taas meidän omissa tuotteissa, joka tarkoittaa, että me ei nähdä myöskään kovaa painetta, että meidän pitäisi niin kuin lähteä laskemaan hintoja. Päinvastoin niin kuin nähdään, että me ollaan niin kuin erittäin
hyvä niin kuin value for money meidän asiakkaille ja itse asiassa ollaan niin kuin hyvinkin kilpailukykyisiä. Ja yksi, mikä tukee meitä, on se, että kun meidän Euroopan ulkopuolisen bisneksen rooli kasvaa, niin kuin absoluuttisesti isompi osuus meidän bisneksestä tulee Euroopan ulkopuolelta, niin erityisesti siellä me nähdään, että asiakkaat on valmiimpia sijoittamaan hyvään saunakokemukseen ja tyypillisesti ovat suhteellisen hyvä tuloista porukkaa sekä tietysti kaupalliset asiakkaat investoinaan tämmöisiä high-end sauna spa kohteita, mitkä tyypillisesti on meidän asiakkaita, niin siellä me nähdään kyllä hyvä kyky myydä. Täällä on premium-laitteita, missä perinteisesti meillä on kyllä ihan hyvät marginaalit. Joo, just näin. Sitten tuosta osingon ja taseen puolelta yksi kysymys, nostitte jonkin verran osinkoa, mutta teillähän on tase suhteellisen vahva, niin kuin mainitsit, kassavirta on hyvää ja niin kuin rakenteellisestikin pitäisikin olla hyvää jatkossakin, niin teillä olisi varaa jakaa osinkoa paljon enemmänkin. Mä tiedän, että tavallaan säästelette vähän tai varaudutte yritysostoihin, niin kuin raportissakin tänä aamulla viimeksi mainitsitte, mutta ihan tuosta velkatavoitteesta oikeastaan semmoinen yleisempi kysymys, että teillä on se nettovelkakäyttökatesuhde tavoite range 1,5-2,5, niin miten sitä pitäisi ajatella, kun selvästi kuitenkin nyt niin kuin teillä on myös ihan ok olla huomattavasti vahvemmalla taseella, että tavallaan mikä sen alarajan virka siinä sitten on oikeastaan. Joo. No tuossa osinkojakopolitiikassa meille tärkeä on ollut tämä, että pyritään tasaisesti kasvavaan osinkoon, että tavallaan meidän sijoittajat pystyy ennakoimaan sitä osinkovirtaa, mitä Harvian osakkeella on, ja voisi sanoa jopa vähän niin kuin läpi bisnessyklien. Ja se tietysti tarkoittaa, että me halutaankin niissä hyvissä sykleissä vähän saada niin kuin lisää jemmaa ja sitä tavallaan pelivaraa, että ei ole heti niin kuin kassa tyhjä, kun ollaan jaettu maksimiosinnot joka vuosi. Voisi sanoa, että meille ehkä se tärkeimpi tämän niin kuin vakavaraisuuden mittari, kun me puhutaan, että meidän leverage olisi 1,5 vai 2,5, on nimenomaan, että ei mennä sitten 2,5 yli, joo, koska se alkaa sitten vaikuttaa yrityksen vakavaraisuuteen, se alkaa vaikuttaa esimerkiksi meidän velanhoitokustannuksiin. Et sinällä, että me niin kuin liikutaan nyt jonkin verran sen rangein alapuolelle, me nähdään, että siinä mitään tavallaan haittaa meille. Ja samaan aikaan niin kuin isossa kuvassa me nähdään, että tässä niin kuin meidän markkinassa tulee seuraavien 3-5 vuoden aikana tapahtumaan todennäköisesti aika merkittävääkin konsolidaatiota. Ja niin kuin ollaan aikaisemminkin mainittu, niin me kyllä olemme tässä aktiivisesti pyrimme olemaan tässä markkinassa mukana ja toivottavasti siihen liittyviä uutisiakin sitten jossain vaiheessa tulee, mutta tähän myöskin tarvitaan jonkin verran sitä niin sanottu tulivoimaa ja kykyä toimia, kun ne mahdollisuudet tulee kohdalle. Joo. Sitten palaisin vielä siihen organisaatio-uudistukseen, minkä mainitsit alussa, että puhuttiin vissiin viime haastatteluksessakin, jos muistan oikein siitä vähän, niin millä aikavälillä odotat, että sieltä rupeaa näkymään tavallaan tuloksia näiden synergioiden tai niin kuin just näiden niin kuin enemmän markkinakohtaisen fokuksen ja muun kautta, mistä puhuit, niin mikä se aikajakso siinä on, että rupeako tänä vuonna jo tapahtumaan jotain konkreettista, niin kuin, jotka näkyisi jossain teidän toiminnassa tai luvuissa vai milloin se tulee? Joo. No mä voisin ehkä vähän kuvata myöskin sitä taustaa, että minkä takia niin kuin tämä organisaation muutosta on tehty. Joo. Niin jos ajatellaan niin kuin Harvian vähän pidemmän jänteen tarinaa siitä meidän IPO vuonna 2018, missä ollaan nyt, niin käytännössä me tultiin 2018, meidän ylärivi oli 60 miljoonaa, nyt tämä viime vuosi oli 150 miljoonaa, eli 2,5 kertaa ollaan kasvettu siitä IPO-vuodesta. Ja itse asiassa bottom line on kasvanut noin 10 miljoonasta sinne reiluun 30 miljoonaa, että ne on kolminkertaistunut. Et niin kuin yrityksen koko on kasvanut, samalla on tehty yritysostoja, EOS, Almost Heaven, Saunas, Kirami ja aiemmin jo ennen IPOa esimerkiksi Sentiotek. Ja me ollaan nähty nyt, että on ollut tarpeellista ja mahdollisuus myöskin tässä tavallaan, kun koko on kasvanut ja myöskin tämä kansainvälinen elementti ja yritysostot on lisännyt kompleksiteettia. Voisi sanoa katsoa ja perata vielä uudemman kerran, että miten me halutaan organisoitua tulevaisuutta varten. Meillä on siinä tiettyjä semmoisia avaintavoitteita, mitä halutaan varmistaa. Yksi on, että me lisätään asiakasorientoituneisuutta. Ja siihen liittyy erityisesti nämä meidän niin kuin markkinaregionat, sales regions, eli meillä on Pohjois-Eurooppa, Kontinentaali-Eurooppa, Pohjois-Amerikka ja voisi sanoa Aasia-APAC tärkeimpänä. Ja tämä niin mahdollistaa, että niin asiakkaan näkökulmasta heillä on niin one stop shop. He saa kaikkea, mitä Harvia kyseisellä alueella myy yhdestä paikkaa. Itse asiassa aiemmin on esimerkkinä meidän kiuosostot siellä Yhdysvalloissa tapahtunut niin, että kiuosostot ostettu Suomesta ja tuonne on tullut konteilla sitten sinne ja taas niin kuin tämä saunakabiniratkaisu on ostettu sieltä meidän paikallisesta tehtaalta. Just, nyt me ollaan käytännössä one stop shop, kaikkea saa samalta niin kuin samasta myyntiorganisaatiosta. Joo.
Ja myöskin tämmöinen niin kuin vahvempi niin kuin myyntiorganisaatio vahvistaa sitten myöskin koko organisaatiosta asiakkaan ääntä. Eli näiden myyntiregionien yksi tärkeä rooli on myöskin antaa meidän tuotekehityksen ja tuotesuunnittelun vahvaa palautta siitä, että mitä kyseisellä markkinoilla tarvitaan, että me voitetaan. Mm. Eli tämä on niin kuin yksi tavoite, eli asiakasorientoitus ja orgaanisen kasvun tukeminen. Mm. Toinen on sitten se, että kun me järjestäydytään, ollaan niin selkeät siinä, että miten me halutaan toimia, niin tässä konsolidaatiopelissä, mitä me oletetaan tapahtuvan, niin se helpottaa sitten tätä niin kuin integraatiota. Meillä on myöskin selkeä tämmöinen firmaplatformi, johon me voidaan integroida ostettuja kohteita ja saada niistä myöskin niin kuin nopeammin tehoja irti. Samalla halutaan myöskin vahvistaa sitä, että kun on ollut tämmöinen suhteellisen, niin kuin voisi sanoa, löyhästi nivoutunut esimerkiksi tuotantoverkosto, mm-hmm. että meillä on eri yritysostojen kautta tullut tehtaita, niin kun ne nyt tavallaan niputetaan tämmöiseen yhteiseen globaaliin ohjaukseen ja tuotannon optimointiin, niin uskotaan, että siitäkin itse asiassa jo lyhyellä aikavälillä tulee näitä hyötyjä. Ja. Tässä on, tämän takana on siis sekä tämmöiset strategiset syyt, että myöskin uskomme, että varsin niin kuin nopeastikin niistä pystytään saamaan ihan operatiivista hyötyä sitten, joka näkyy luvuissa. Selvä. No sitten vielä loppuun näkymistä kysymys tähän, että varsinaista ohjeistusta julkaisee, ettekä hirveästi näkymiäkään tuossa raportissa kommentoi, mutta voiko jotain sanoa tästä markkinadynamiikasta tähän alkuvuoteen, mihin teilläkin nyt on kuitenkin jonkun verran jo näkyvyyttä, että onko niin kuin trendit samansuuntaisia, mitä tuossa Q4 nähtiin, vai onko siellä jotain oleellista muutosta tapahtumassa? Kyllä me otetaan tämä Q4 aika tavalla se niin kuin tavallaan B-skenaariona, jos ajatellaan tätä isoa kuvaa, eli että Pohjois-Amerikassa vahva markkina, Keski-Eurooppa stabiloitumassa, Pohjois-Euroopassa ei nyt nähdä mitään niin kuin turnaroundia ainakaan niin kuin lyhyellä aikavälillä, mutta aikaa myöten sekin varmasti tulee. Ja täällä niin kuin Aasian maissa niin kuin lähtötasot on aika pieniä ja siellä nyt sitä tavallaan kehityspotentiaalia ja kasvukiitorataa on paljon ja näillä meidän toimenpideillä uskotaan, että niistäkin myöskin sitä paybackia tulee. Ja. Hyvä. Jäädään seuraamaan, miten vuosi etenee. Kiitos paljon Matias haastattelusta. Kiitos Rauli.